Tämä on Viini TV, Suomen viiniskenen hakaristi tatuoituna otsaan. Menossa mukana Arto, Ilkka ja Chances. Chances, missä on Chances? Käy hakemaan. Joo, pahoittelut. Tänään kuvataan tänne pikkuklippi, missä juodaan pari vinkkua. Poikkeuksellisesti ei sohvan äärellä, vaan tässä pöydän äärellä. Ilkan 12.4.1, jossa on monta kuvauskohdetta, kun mielikuvitusta riittää. Ei mitään. Mulla on lasi viiniä jo täynnä, mutta potkaseppa homma käyntiin valkkarilla. Jes, mä ajattelin, että aloitetaan valkkarilla alkon uutuudella. Tämmönen kuin Dos Caras, kahdet kasvot. Mä tarjoan nyt mun kaksinaamaiselle kaverille tätä. Ollaanko Espanjassa vai Portugalissa vai? Espanjassa Castilla León alueella. Rypälien laikkeet on semmoista kuin Verdejo, muistaakseni 70 volttia ja sitten Sauvignon Blanc loppu. Espanjan ainoa viini alkossa, jossa on Sauvignon Blanc. Totta. Castilla León on valtava alue, sieltä tehdään hirveästi erilaista kamaa. Tuleeko täältä jostain niinku, tiedätkö sä lähemmäs Galiciaa vai? Tiedätkö mä veikkaan, että tää on hintaluokalta ja varmaan myöskin koko luokaltaan semmoinen viini, että sieltä tulee rypäleitä pitkin poikin tätä aluetta. Mä luulen, että tässä ei välttämättä voida puhua ihan terroirista niin hyvin, mutta koska tämä on itse asiassa Altian valmistava viini. Okei, no mä tiedän ainakin dumata sen sitten siinä tapauksessa. Pistetään lasinokkaan, otetaan yes. Snobbailu. Mitäs? Tuommoinen tosi tunnistettava Sauvignon Blanc-meininki. Sanoit sä, että tässä on vähemmän Sauvignon Blanckia kuin Verdejoa? Joo, mun mielestä tässä on 30 volttia Sauvignon Blanckia. Tuoksussa ei ole mitään vikaa. Siinä on aromaattisuutta, semmoista tietynlaista mustaherukan lehteä ja sitrusta. Ja aika paljon semmoista trooppista sävyä. Aika kiva kesäinen tuoksu. Tosiaan, Sauvignon Blanc on mulle semmoinen vähän vaikea rypäle laikalla monesti. Se yleensä tuppalee liian niin kuin mustamarja pensassa ja karviaismarja meininkiä. Mutta tässä sitä on myöskin, mutta se ei ole ehkä niin iso kuitenkaan. Joo, Verdejo tuo sitä yrttisyyttä. Yrttisyyttä nimenomaan, että se on semmoista jännää, niin kuin, tässä nyt toisaalta kantaluupe melonimaista, trooppista. Hedelmästä poljentoa, mistä mä kyllä tykkään tuoksussa aika paljon. Mistä tässä maistat en? Okei, maku aika flabby. Tulee ja menee. Siinä on tasa yksi maku. Ihan loppuun kohden vetisyyden keskeltä tulee sellainen pieni kiristävä happorakenne. Mä en tiedä, että viini hintaa. Mutta jos tää on edullinen viini, sanotaan alle 7 €, niin mä sanoisin, että aika hyvä ostos. Tässä on tietty puhdas maku, joka on tietysti aika pirun suoraviivainen, mutta se toimii. Tää on tosiaan hinnaltaan vähän reilu 6 €. Okei. Että siis jääkö alle 6,5? Muistaakseni 6,38 vai 48 jotain. Eli jotakunkin näitä alkoi halvimpia pullotteita, niin mä sanoisin, että aika hyvä esitys. Joo, kun miettii, että mitä siellä on samassa hintaluokassa, helposti tulee semmoista karkkiviiniä vastaan, niin tää on kuitenkin suhteellisen hyvä esitys sillä hinnalla. Tää on hei oikeasti ihan viini. Ihan oikeasti sillä hinnalla viini. Jos karas, käykää tsekkaamassa. Sitten pitää venää mun pitää huijasta, koska toisin kuin sulla, mulla ei ole kahta lasia. Kumma juttu, pullo on tyhjä, se on kokonaan päätynyt mun lasiin. Tää on tapaturma, mä vakuutan, että tää ei ole tuottamuksellinen teko. Otat sä vähän mun lasista? Mä voisin ottaa, jos millään viitsit jakaa. Joo, ehkä pikkasen. Kristillisesti. Joo, toinen enempää mä en pysty kaltaan. Eli Hawks Alexander Valleystä Cabernet Sauvignon, eli mennään Jenkkeihin ilmeisesti. Ei taida olla Alkon puteli. Ei oo, tosiaan tällä reissulla San Franciscoon ystäväni Paul, joka on myöskin Facebookin sivulla kommentoinut. Paul, if you see this, thank for the bottle. Vähän name droppailua väliin, eli sä olit Jenkeissä käymässä. Joo. Vietit siellä kiireiset vissiin 3-4 päivää. Kyllä. Kärsit jetlagista koko ajan, hankit pari krapulaa, tuli takaisin tästä pahantuulisempana kuin koskaan. Oliko hyvä reissu? Olisi kaikki kaikkiaan, oli ihan hyvä reissu. Siis hieno paikka, mutta tosiaan 4 päivää ei ole hirveästi aikaa kiertää sitä aluetta. Mutta tämä pullo jää mitäs mukaan. Mitäs tästä viinistä? Tämä tulee paikasta nimeltä Alexander Valley, joka on tämmöinen subregion ala-alue Sonoman alueella. Vähän napavällöistä pohjoiseen. Siis Sonomakin jaetaan nykyään kuitenkin pieni palsi. Joo, siellä löytyy. Ja sitten menee tämän Valleyn läpi, menee tämä Russian River. Eli alueena nyt jos vertaa esimerkiksi tunnettuun napavällöihin, niin on ehkä aavistuksen viileempi. Mut pistäs haistaten, mitä oot mieltä kyseisestä. Cabernet Sauvignon oli tosiaan rypälelaike. Tammi dominoi tuoksua, mikä sinänsä ei yllättävää, kun on kyse jenkkiviinistä, mutta ei mitenkään vastenmielisellä tavalla. Ei mitenkään tökkää mulla sillä tavalla. Mä oon aika herkkä nykyään tammen suhteen sen takia, että mulla on sietämättömän eurooppalainen snobinokka. Mutta tää menee niissä rajoissa. Mä juon aika paljon espanjalaisia punkkuja, jos on kans usein tammeja, ja ei se niissä mua hämää. Tulkaan tässä on muuten voltteja, tuli vaan mielenkiintoista, kun siellä päin helposti ne lähtee lapasesta aika nopeasti. No, 14.1 on tarkasti pistetty. Tarkkaan, mutta mitä tästä mausluissa sanoo? Mä odotin jotain
ikään kuin ylikypsää rusinomaista täyteläisyyttä, ei lainkaan. Tässä viinissä on hyvä rakenne. Tämä maistuu mun suussa todella hyvältä. Joo, tämä ystäväni Paul sanoi, että jos napaväly on tyylinen semmoinen, mistä ei hirveästi pidä, koska se on aika kuuma alue, mistä tulee hyvin helposti tämmöisiä yli 15-volttisia paksuja fatladeja, niin Alexander väli on aavistuksen viileämpi, mistä tulee ehkä tämmöisiä linjakkaampia. Nyt haetaan muista vähän Bordeaux-tyyliä. Tässä ei yhtä paljon semmoista mitään pölystä maata tai sikarilaatikkoa, mutta mä sanoisin, että ikään kuin pakettina tulee aika tasapainoinen kokemus suuhun. Joo, monet siellä sanoivat, että Alexander väli on semmoinen vähän, mikä saattaisi nyt niinku Sonoman alueelta nousta, että jos mahdollista, niin tsekatkaa alue. Yksikään oikeastaan, pankaa korvantaa Alexander Valley. Tämä on varmaan ensimmäinen Alexander Valley viini, mitä mä oon koskaan maistanut. Kokemus on ihan myönteinen. Joo. Pistääks homma peukut vai homma kasaan vai? No, mä pistän itse asiassa molemmille ylöspäin peukut. Pitää meesata. Ja tuossa Valkkarissa on nyt messissä tosiaan se hintalaatosuhde, joka on mun mielestä aika piru hyvä. Se on kyllä. Hyvä alttia. Hienoa. Palataan asiaan ensi kerralla jollain muulla viineellä. Yes, moro.